Vuosi on mennyt. Vuosi sitten luulin, että viimevuotinen teinimökki olisi ollut viimeinen, mutta näin ei käynyt. Pojat halusivat tulla tänne mökille uudestaan, nyt 16-vuotiaana. Pohdin, että miksi. Se jää nähtäväksi. Teinimökki. Season 2. Stay tuned. YouTube-kanavalla. Moi. Eli tästä se lähtee 48 tunnin matkalla, mitä täältä löytyy. Katsotaan takaa. Muovin alla. Kun välillä itsekin saa tehty sen, että osuu kaksi kertaa se suunta vaihtuu, niin... Pojilla on hauskaa. Sehän se pääasia on.